huomenta. Mä just herännyt ja tänään on Netsumikon. Kello on 4. Ja lähdetään Netsumikoniin myymään ekaa kertaa. Uhuu! Omenaa. Mä tuun olemaan vitsin Luffy siellä konissa. Ja en myydä Luffyna ja sitten astraalina tulee olemaan Sanji. Yippee! Tässä on meidän kaikki tavarat ja mulla on reppu selässä. Keskusta! Junassa! Tässä on mun meikit. Sitten Luffy asuu ja joo, me ollaan nyt... Olikohan Toijala, joo. Kello on... 6. Ja meidän pitäisi olla... Mun peukku näytti hieman peskalta, mutta joo. Meidän pitäisi olla siellä... Vähän ennen 8 olikohan, joo. Yes. Balder Luffy. Vielä tunti. Näin toiminut! Joo, me päästiin triplaa. Joo, tässä on vielä aikaa, niin täältä oli mennä junalla sitten sinne Netsumikoniin. Joutu kantaa äsken ton matkalaukun liukuportailla ylös. Mä oon kuollut. Juna lähtee seuraava 3 yli, jolloin me päästään sinne. Me käytiin ostaa vähän jotain syötävää. Me otellaan parikymmentä minuuttia tässä tavaroitten kanssa. Tässä on mun reppu, mä järjestelin sen junassa nyt. Se on kaikkea mahtavaa. Tutu. Eight minutes! Aika hauska. Jee, me päästiin Malmitalolle. Me yritetään säätää täällä laukkua. Pitää ottaa vaan, että me päästään pöydällemme. On saatu myytyä asioita. Mä oon saanut printtejä myytyä. Korun, Tarran ja sitten Astraalina on saanut printtejä. Jotain koruja ja sitten tarroja. Jee! Päivä on ohi. Täällä Tuulosen saarissa. Mä en tiedä kuuluuko tässä mitään, mutta selvittiin, saatiin myytyä asioita. Ja joo. Kivi! Moi! Iso kiitos Netsumikonille, Astraalinalle ja kaikille, jotka tuli morjastaa meitä meidän pöydällä ja osti meiltä juttuja. Meillä oli superkivaa, todella hyvä kokemus ekaksi myyntikoniksi. Suosittelen super paljon. Kiitos kaikille, jotka katsotaan sekasortoisen videon taas. Ja nähdään ensi kerralla. Bye bye!